pastassa. Eli tämä on Maiskiksen ruokablogi. Mä oon Susa Norpinski ja mä oon tullut maistamaan Tiedepuiston louhiravintolan antimia. Eli ruoaksi valitsin alkupalaksi maistuvaa pastasalaattia sekä porkkanasalaattia. Olen hieman pettynyt, koska olen tottunut syömään smetanaa ja suolakurkkuja ruoaksi alkupalaksi, mutta maistetaan. Porkkanasalaatti on erittäin hyvää, mehukasta ja tuoretta. Maistetaan sitten tätä pastasalaattia. Tästä puuttuu smetana, ei minun makuuni yhtään. Sitten valitsin pääruuaksi gulassikeittoa. Tämä muistuttaa hieman kotimaani kansallisruokaa, porssikeittoa, joten päätin maistaa, että mitä tämä suomalainen versio tästä on. Peruna on ainakin pehmeää, ehkä hieman mautonta. Olisin toivonut tähän smetanaa. Maistetaan lihaa. Oi kuinka mureaa, tämä on erittäin hyvää. Uskon, että tämä on kypsytetty koko yön, koska tämä on niin mureaa. Mureampaa kuin omat tekemäni. Ihmettelin ruokajuomavaihtoehtoja, koska siellä oli vettä, maitoa ja mehua. Missä vodka? Me olemme tottuneet juomaan vodkaa ruoan kanssa, jotta elimistöt puhdistuisi ruoan jälkeen, ja tämä on aivan ihmeellistä. Mutta valitsin ruokajuomaksi maidon. Maistuu maidolle 5/5. Joten arvosteluiksi antaisin salaatti ihan ok. En ollut tyytyväinen pastasalaattiin, mutta arvosteluksi antaisin 3/5. Keitto erittäin hyvä. Ehkä hieman mauton, mutta murea liha pelasti tämän 4/5. Ja hintalaatusuhde, siis kaikki tämä maksoi 2,30. Ihan siis käsittämätöntä. Mä oon tottunut maksaa mun ruuista siis monia kymmeniä euroja, ja tää oli todella outoa. Mutta 5/5.